Siruteet. Nyt menee kuule koko muovisetti suuhun. Toi vaikuttaa niin sitkeältä muovilta, että se ei saa sitä palasia vielä irti, kun sulla on vasta alahamma. Kauhea taistelu. Joo. Milloinhan ne oppii hakkaamaan toisen. Tämä pelkää, että milloin ne tajuu, että voi kostaa. Kyllä ne välillä pomauttaa toisiaan, mutta niinku, ne ei ole vielä tajunnut sitä, että kun toi pomautti mua, niin nyt mä teen samaa sille. Tai että toi on tyhmä, mä teen sille jotain ikävää, että ne niinku vahingossa vasta kiusaa toisiaan. Toinen yrittää ryöstää ja toisella on vaan hauska. Tää on tämmönen vähän leikki. Mä välillä vedän niiden kanssa köyttä, ne tykkää sitä, niin ketään vähän samanlainen juttu. Okei, nyt ei oo enää hauska. Ja voittaja. Hymyile. Tarttuuks itku?